ആ കഴിഞ്ഞ അത്ര ഈസി. Käveli. Voit nyt puolustaa niin kuin loppuun asti. Tää meni siinä kun mä äsken vedin vaan liikaa loppuun asti. Olis vaan pitänyt rentoa koko peli. Hyvaatsi, hyvaatsi! Hyvaatsi! Sitten ei, selas. Hyvaatsi! Hyvä duuni. Loistava duuni. Pistäydy vaan korkeampi aattille. Moro. Mun nilkko veki kipeä. Sun takia. Huonosti. Moro. Ei mitään, huonosti mennä. Milbrookki. Ne pelaa geissakaan meidän lohkossa. Siellä kohta kovat. Hyvä Mikko! Hyvä pilkku, hyvä! Hyvä Mikko! Anna pilkku sääli. Ei se näy kaukaa tuomari. Vähän lähempää. Pistä jäi vähän lähemmäs. Pyydä, älä pyydä edes lupalla. Mikko loukka. Näyttäis tuomarilla on vähän asioita. Mikko hyvä, avo vähän turpaa. Mä tuun avuks kohta. Hyvä veto. Hyvä Jahi. Hyvä Mikko. Kohta. Ei vittu. No kun mä menen tyyppään, mä istun. Mä käyn siis kyykkäiks tää vois olla jossain. Para selkä, hyvänä. Mitä täs nyt tapahtuu? Jätkä vaan jos haluat. Ei tää oo mikään samanlainen. Ei oo yhtään kova. Ei, ei tää oo mitään. Loistava Ville! Hyvä pallo! Älä sano sitä poika, kun et siellä huuata. Ei oo hätää, ei oo hätää. Varo, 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 varo. Käänny, käänny! Kiitos vaan, kiitos vaan! Voitti jo! Alas! Jorsalo! Jorsalo, jorsalo, jorsalo! Peito, peito, peito! Hyvä save! Aats, aats, aats! Mä voin saa kiinni! Liukkaraisu on vaan tyyli. Nois. Se oli vähän jäljessä kuitenkin. Juu. Tuossa oli. Vielä Aatsi, vielä Aatsi! Hyvä Antti! Hyvä Antti! Hyvä Edu! Jees! Mille on? Meidu, mei, mei! Keskellä Aatsi. Aatsi, Aatsi on pelottavissa. Anna mennä. Odo. Yes, hyvä Aatsi. Yes, Aatsi! Hyvä Aatsi! Hyvä äijät! Se on
Hyvä Edu. Hyvän näköistä peliä jatket. Hyvän näköistä peliä! Nyt vaan laskee Aatsikin vähän. Vielä Aatsi! Hyvä Aatsi, paina! Just noin! Hyvä Antti! Hyvän näköistä. Levaari! Ah. Asme. Mistä meni? Oli lähellä meillä. Meillä oli 3 tilanne. Jatketaan vaan! Hyvä pallo! Ai ai. No pienestikin. No pienestikin. Niin ollaan pelattu, mä tykkään tästä. Niin mäkin. Ari siinä vaan, siinä vaan Ari. Mun tilanne oli pienestikin. Nyt vaihto Kimmi sinne. Hyvä Edu. Selkä! Ai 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 ai. Jähille tulee. Ota leväys. Hyvä. Yksi tulee jähi, yksi tulee kova. Hyvä jähi meijoo. Hyvä Ari, taistele! Just noin! Hyvä. Tuo on hyvän näköistä peli, mä tykkään. Hyvä Ari! Hyvä vääntö Ari. Täällä on aikaa! Vittu, vittu meillä oli pienesti. Puhetaan, puhetaan! Hyvä vääntö. Antti! Antti! Jaloille! Moi! Tule tästä kautta siellä. Ei jade! Ei voi mennä kentään. Ei saa mennä siellä pelaa. Ei tee edes niimas, edes, ei tarvitse saada, edes, edes. Selkä! Ylös keskellä. Ei Ville, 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 Edi, Edi. Ei enää. Hyvä, mee, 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 tilaa! Saat, Edu, saat! Hyvä, Edu! Hei! Vielä on! Siitä rauhas hetkes! Vittu! Ihellä vittu satuu arpaille! Toine! Toine! Kimi! Kimi! Mene yli! Vaihto! Mä voin jäädä. Kaveri on
vittuu. Hyvä äijät. Hyvä Antti. Hyvä. Ei ollut sun moka. Kymmenen. Heillä on 1-0 jo. Hyvä näköistä. Tuossa oli pari just, pari sellaista just pääsin häpi. Iso vaan. Laske Antti! Hyvä juoksu Ari! Hyvä Antti. Paras. Puhe. Me ollaan liian hitaita. Me ollaan niinku uskomattoman hitaita. Paina! Sit lähtee! Ei rahva. Ja hyvä yritys. Laske Ari. Se on sun mies siinä vieressä. Hyvä Antti. Nyt on hyvä. Hyvä ole. Ja hi kiinni se. Mitä? Etää vasta. Niin munkin mielestä itse asiassa. Niin vaan korjatte toista se taso siihen. Kyllä. Tällä hetkellä ei näkä. Ne tulee vaan tää pitkään. Mitä me halutaan alkaa sanoa? Oi, hieno jättää. Hieno! Tätä Edu. Korop! Jees, hieno Aatsi. Selkä. Mä otan jää. Ja koota saada. Mene, mene, mene. Mä tiedän, että sä haluut. No. Hyvä Mikko. Jees, nyt mennään! 2-2! Vittu Aatsi loppuu, Aatsi, saatana. Jäi jaksa ottaa hetkessä. Tai jää, vitsi kun Aatsi ei seuraa. Koot 14. Käänny! Käänny! Nyt siinä. Ei vittu kun jäi taakse. Hyvä jäi. Mikko siellä vaan Mikko! Näin Niki, näin! Jaksaa Aatsi, jaksaa! Kohta vaihto, kohta! On vielä kentän sen verran, että puolustat. Ja lähti Mikko! Aatsi ottaa sen, hyvä Aatsi! Kato Ville vielä. Hei tuomari! Hei! Ota nyt Aatsi. Mitä sä et nyt jää? Aatsi. Kameramies. Selkää tulee keskellä Mikko. Joo. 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 Joo
Vittu kun meni ahtaaksi, niin täällä hyvin se kyllä meni. Olis päässyt edes vedolla. Ota kiinni Milos! Ota kiinni! Hieno! Heitetään! Kato Milos on sama, Milos on sama. Arro. Tosi hieno ylitys lähellä oli. Nopeesti edun pallo peliin! Kuusi toista. Paljon nää pelit on? 1-0 niille. Se on 1-0 niille. Ei me olla tehty maaliin. No paita tuonne kiinteen maaliin. Varo. Jees. Sama. Hyvä jäi meijää. Jää hielä päästä sitä. Jees, hyvä Antti. Täällä Savo! Häh? Nyt tulee, varo. Huolella! Lokkaava. Jees, loistava. Hyvä blokki. Ei jumala, miten voi vittu? Miten toi on mahdollista vittu? Milos, miksi sä väistit sitä palloa? Yes. 18 pelattu. Yli jo. Milos! No tossa on puhe. Nyt on vähän huono tulla. Sillä on mitään väliä se kaveri. Ai. Kaita Ville. Ei Mikko toinen, Toni Hauki. Hyvä Ville, loistava. Hyvä Antti. Palataan 2-0. Perolle! Kymmenen sekka edu.